Mä oon Abel Vaara, mä oon Kroisoksen laulaja ja perustajajäsen. Moi, mä oon Eevi Häli ja mä oon Kroisksen basisti. Mä oon Noel Päkkilä. Mä soitan Kroisoksessa kitaraa ja lauleskelenkin vähän. Terve, mä oon Seli Könönen ja mä soitan Kroisoksessa rumpuja. No me ollaan musiikkia soittava, todella omituinen punk-yhtye. Tai siis tää koko bändi rakennettiin alun perin vaan sen nimen varaan, koska se oli niin hyvä nimi. Se oli vaan pyörinyt mun päässä jossakin tunnilla ja sitten mä olin silleen, että mun on pakko perustaa bändi, että mä saan käyttää tätä nimeä. Aika paljon Apin biisejä on ollut, tai niinku on valmiina, mutta sitten nämä, mitä meillä on kerennyt pari tulla uutta. Jollakin on jotakin ja sitten siihen lähdetään rakentamaan vähän enemmän porukalla päälle. Musta tuntuu, että aika paljon on biisit myös muuttunut nyt, kun on eri bändi. No Kroisoksen lopettaminen, no mähän koko ajan tiesin, että ei Kroisos tullut ikinä lopettamaan, koska mä oon tuhlannut niin paljon aikaa, niin en mä tiedä, ei tätä voi lopettaa noin vaan. Siellä keikalla, milloin me julistettiin Kroisoksen lopettaminen, niin se oli semmoinen äkkipikainen minun ja vanhan basistimme mielen johde. Sitten kun pikkuhiljaa alettiin miettimään sitä niin kuin jäsenten vaihtoa, että olisi aika itsestään selvää, että se tulee tapahtumaan aikaisemmin tai myöhemmin. Mä tutustuin Seliin ensimmäisen kerran, kun Noel ja mä haluttiin perustaa Green Day coverbändi. Ja sitten Noel sanoi, että Seli osaa soittaa rumpuja. Ja sitten me mentiin siitä soittamaan. Siitä bändistä ei hirveästi tullut mitään. Meillä oli muistaakseni 1 vai 2 treenit. Varmaan se ihan vika, tai niinku se lopullinen päätös tuli silleen, niinku, se oli siis mun oman bändin, niinku eri bändin keikka. Ja mä olin tehnyt ne niinku, rummut niinku, niihin mun biiseihin myöskin, niin sitten Api laittoi mulle viestiä, että ne oli hyviä, ja sitten niinku, pyysin mua silloin Kroisokseen. Tämän lukuvuoden alussa mua jo pyydettiin tähän bändiin, ja sitten mua ei päästettykään, ja mä olin tosi surullinen siitä. No en ollut surullinen, oli vaan silleen, että ok. Me pyydettiin sitä jo kitaristiksi silloin, kun vanhalla kokoonpanolla, koska mä oon halunnut tästä kitaran pestistä eroon nyt. Periaatteessa koko tämän ajan, kun mä oon tässä soittanut, mä vihaan soittaa kitaraa. Se oli aika loogista, että mä pyydän Noelin sitten meille kitaristiksi. Siis Eevi oli vaan niin artsy, ja mä tiesin, että kun mä halusin aina semmoisen tosi muodikkaan bändin, semmoisen, joka tietää mitä tekee, niin mä ajattelin, että Eevi voisi olla sopiva tyyppi siihen. Siinä oli meidän kokoonpanon muutos. Meidän dynamiikka muuttui silleen parempaan suuntaan, ja musta tuntuu, että nyt tässä on niinku voidaan enemmän hengata keskenään. Musta tuntuu, että meillä on tosi hyvä porukka rakentumassa tässä. Me ei ehkä olla vielä yhtä tiukka pakka, mitä nämä sitten aikaisemmin oli. Tai sille, että ei me niinku tunneta toisiamme niin hyvin, mä sanoisin, jos vertaa aikaisempiin jäseniin. Mä ihan tykkään olla näiden ihmisten kanssa. Se on ihan sairasta, kun mä oon ollut aina hirveän optimistinen ihminen. Ja mä oon aina kertonut mun muille bändin jäsenille, että joo, me voitais kuvata musiikkivideo täällä ja täällä. Ja sitten kun me esiinnytään jossakin Olympiastadionilla joskus 10 vuoden päästä, niin me halutaan tämmöisiä efektejä. Ja sitten ne on aina torjuttu, että no, ei me päästä sinne, niin sulla on nyt turha kuvitella, tai ei me tulla kuvaamaan musavideota. Ja sitten se on ihan outoa, kun mä oon kertonut näille jonkun idean tai jonkun biisin, ja sitten ne on silleen, että hell fucking yeah! Eikä sitä ei ole suoraan torjuttu, ja se on ollut ihan vitu siistiä.